Morjesta kaikille. Täällä ollaan Kisiksellä Saken kanssa, Unimo Henkka, morjesta. Ja Antti BI Suomelle näyttää nyt eka kertaa, koko maailmalle myös Tinder-kaarti. Sen takia, koska se on varma kaato. Okei, anyways. Täällä on vähän melua, tuossa on Inmapingis tuossa takana ja tuossa on senioretti korismassa tuossa vieressä. Koitaan kestää. Mut okei, elikkä tarina tällä kaarilla on se, että mulla on yksi kaveri Ruotsissa, mä olin viime viikolla sen treenaassa. Se on tosi vaikea sveppaa, se tietää mun peli. Se on hyvä ohittaa. Joten mun piti kehittää lennossa jotain. Epätoivo on yleensä paras luovuuden lähde, eiks niin? Toivottavasti ei päde myös Tinderiin. Okei, anyways. Mä tykkään pelata lapenkaardia, niin kiinamaiset, kun mulla on jalka tossa lapelella. Mä syöttää sieltä ali, näin, boom. Näin, sitä tulee hakee selkää, eiks siitä on kaikille tuttu? Jos ei oo tuttu, niin sun pitää katsoa enemmän YouTubea. Okei? Anyways. Tässä samasta positiosta, niin mun kaveri, se tietää tämän mun positio, niin se ei aina jalkaa. Ja se astuu toisen jalan eteen. Mitä mä syötinkin sit lennosta sen sille puolelle. Elikkä mulla on peukku ylöspäin, tää lapele tulee ristiin yli, jalka lävistää sen lapelen alta ja tulee lantion takaa. Eli tää jos vähän nostaa kroppaa, eli mun kantapää on tuolla sivussa. Kiitos. Okei, no niin, tästä näin, niin pitää vaan heilottaa tätä toinen jalka koukuks. Ja mä oon tässä Tinderin positiossa. Eli tää ei oo delahiiva, tää ei oo worm guardi, tää on Tinderin kaardi. Okei, mulla ääni vähän hajoilee, mitä huutaa. Tästä näin on varma kaava. Sun pitää vaan työntää lantio eteenpäin, boom. Ja kaveri lähtee tasapainoon. Sen jälkeen, koska tuolla on tilaa, kun se lapele tulee ristiin, se voit ottaa sen jalanrepästä irti ja lähtee ohittaa täällä. Kun te huomaatte, että se tulee tuolta jalan ali, mä voin heittää bam ja lähtee ohittaa tuolta puolelta. Okei? Eli se on siinä. Mä en näytä sitä uudestaan, koska te osaatte kelaa. Toinen mahdollisuus, jos ette pelaa tuota lapelekaardia, niin kuin moni varmaan ei pelaa, koska ne pilaa jujutsu, eiks niin? Niin te voitte lähteä delahiivasta. Okei? Te ei tarvitse mennä mattokaariin, koska te voitte säilyttää vielä tää jujutsu-ylpeyden. Te voitte lähteä delahiivasta. Okei, mulla on delahiiva ja mulla on lapelle. Mä voin avaa se läpsyllä tai sit jalalla. Anyways, sen jälkeen mä halaitan mun delahiiva. Jos te ootte kattoo Mian veljeksi, niin te näette, että tekevät samaa. Voitte ottaa grippaa tuosta omasta housasta, ihan sama. Sen jälkeen mä tuon sen mun jalan delahiivasta tuohon lantiolle yli. Ja mä heitän sen lapelle. Taas tulee ristiin. Jalkat lävistää sen lapelle tuolta ali. Tulee tuolta lantion vierestä. Sen jälkeen toinen jalka koukkuu. Tuosta lantioon, boom. Nyt on kaveri. Saa vähän hoittaa, okei? Ja sit yksi skenaario vielä, että jos tästä samasta positiosta tapahtuu sillä, että sit kun mä heitän se kaariton painon päälle, näin, niin mä voin lähteä nostamaan. Mä kiinni kaukuksi, lähden nostaa kaverin. Ja nyt mä tuon sen polven tänne sisäpuolelle, huomatteko sitä? Näin, näin. Ja mulla on X-kaaris. Jos kaveri on takana paino, niin mä sveppaan taakse. Ota kiinni toisesta housusta ja sveppaan taakse. Tonne, boom. Mut, jos kaveri on eteen paino, nyt mä voin lähteä nostaa sitä kaveriin. Olen molemmista jaloista kiinni. Jompaa kumpaa suuntaan, näin pyörittää tulee päälle. Okei, se oli siinä. Kiitos kestitte, kiitos Sakke. Vahva suoritus niinku aina. Ei muuta kokeilemaan. Mos.